tiukkaa vlogaamista hyvin vapaamuotoisella kädellä editoituna. No niin, se on totuus etsivä täällä metsässä Amerikan meiningillä ja ollaan valmiita talveen. Ja yksi syy siihen, että miksi me amerikkalaiset ollaan niin ylivoimaisia, on se, että meillä on parhaat varusteet. Ja talvella meillä olisikin tarkoituksena kylvää tämmöisen hyvälaatuisen muutoksen siemeniä meidän elämään. Monesti sattuu olemaan myös näin, että me yritetään ihan liikaa päästä jonnekin ja tulla joksikin, kun meidän tulisi keskittyä siihen, että mitä me ollaan jo tällä hetkellä. Voi olla, että jos on vähän masentunut, niin on vaikeakin ajatella tulevaisuutta ja että tulevaisuudessa tulee olemaan ylipäätänsä mitään. Joskus voi olla vaikea ennustaa, että minkälainen ympäristö edesauttaisi tämän talentin tai kyvyn tulemista esille, mutta on myös ihmisiä tässä maapallolla, joilla on paljon ymmärrystä siitä, että minkälainen ympäristö sulle sopisi, jotta tietynlainen talentti tulisi esille, jos se siellä on. Jos sä tapaat tällaisia tyyppejä, niin kuuntele. Kiitos, että tulitte katsomaan. Mut se mun ihan niinku grand vision on se, että kaikki nämä videot, joita mä teen, niin ne on semmosia pieniä palikoita siihen, että jossain vaiheessa me viedään tää niinku tuotantona semmoselle ammattimaiselle levelille. Ja mun ihan selkeä visio on se, että mä haluaisin tehdä totuusetsivästä tietyllä tapaa yrityksen, että mä voisin palkata ihmisiä näihin tehtäviin, että tää ei olisi vaan tällaista harrastelua. Mutta en tiedä, missä vaiheessa se tulee tapahtumaan. Menneisyydessä naisetkin piti hienoja hattuja, mutta nykyään se on vaan toppatakki ja jotain pipoa. Ja luonnossa on todellakin tällaisia maagisia hetkiä. Ja nämä maagiset hetket, ne kestää vain minuutin, ehkä muutaman 10 sekuntia, sitten ne on ohi. Tiukkaa vlogaamista hyvin vapaamuotoisella kädellä editoituna.